Joo, tässä taas. No, nyt kun ikäluokat vanhenee ja ei ole nuorta sukupolvea ja veronmaksajia, puhumattakaan työstä tai rahoista, joilla maksaa niille eläkeläisille, joilla on hyvin pieni eläke. Eri syistä, ehkä ihmiset ei vaan saanut hyvää työpaikkaa tai ollut poissa tai jotain sairastumisia tai muita vastaavia. Tai sitten yksinkertaisesti vaan ei ole tehnyt töitä tai elämänhallinta mennyt ja muuta, niin eläke on jäänyt pieneksi. Valtio, tai no SDP tässä tapauksessa, mutta myös yleensä kaikki on osa on luvannut eläkeläisille pienemmille lisää rahaa. No, miten sitä saa? Niin kuin sanoin, lainaotto on yksi, mutta vähän tiukalla tässä vaiheessa. Tosin korot on alhaalla, voidaan ehkä ostaa teitun myöhemmin. Tai sitten yrittää verottaa lisää, mutta siinä on taas se, että yritykset ja asiakkaat voi karata ja muuttuu kannattamattomaksi siitä osia. Mutta yksikin ratkaisu on vielä. Otetaan muiden eläkkeistä. Tähän on tietysti, no valtio voi tehdä sen. Otetaan niille, jotka saa eniten eläkettä. Pienennetään niiden eläkkeet ja annetaan niille, jotka saa vähemmän. No, tulorajojen tasausta ja niin poispäin. Mutta tässä on pikkuriikkinen ongelma. Tähän on se julkinen puoli. Yleensä niin kuin julkinen raha sinne on kerätty ja sitä käytetään. Sitten on yksityinen. Nyt tässä alkaa olla vähän tietynlainen riski. Esimerkiksi Kalle Isokalle on kirjoittanut, että tämä on se kunnallinen eläkejärjestelmä. Yhdistetään yksityisen sektorin eläkejärjestelmä. Eli jos sä oot nyt, niin kuin minä ja jotkut muutkin on, mä muistan vuosia sitten, niin kuin sanoit, että kannattaa yksityinen eläkejärjestelmä aloittaa, koska valtio ei pysty maksamaan niitä. Kaikki tietää tämän. Tai ainakin iso osa on tehnyt laskuopin, että julkinen puoli ei pysty maksamaan eläkkeitä, mitä on tuossa. Joten ihmiset, ne joilla oli rahaa ja vastuuta huomasi, oi paskat, julkisen puolen eläkkeet ei tule olemaan kovin hyviä. Ehkä jos mä alan saa sitä yksityiselle puolelle niin kuin sijoittaa ja muuta, että saan pysty maksamaan eläkkeen. Ehkä se sitten mulla on tarpeeksi ja pystyy elämään mukava elämä. Tai no, ainakin jossain määrin vanhuuteen, mitä nyt maksaa se hoitokoti 5 000 kuussa, saattohoitoja ja muuta. Toivottavasti rahat riittää, enkä elä sitten siellä kovin kauan, niin kuin vuosta pari, niin siinä määrässä alkaa rahat mennä. Eli ihmiset rupesivat säästämään yksityisille puolelle. Ajattelin, että se on turvallinen. Yllätys, yllätys. Ei olekaan. Valtio voi tässä maassa tehdä tietyt lait, ja enemmistöllä voi valita. Se päättää ottaa yksityiseltä puolelta rahaa ja antaa ne julkiselle puolelle. No, tosiaan tähän on koko juttu, millä tavalla Suomen verojärjestelmä toimii. Yksityisestä taloudesta kerätään verot ja annetaan ne julkiselle. Pyöritetään niitä julkisen taloutta, niin kuin yleisen koulutus, sairaanhoito, kaikki muu julkisen ja valtion toiminnat. Okei, kuulostaa hyvältä. No, mutta onko tässä sitten moraalisesti oikein? Ne ihmiset, jotka on menestyneet, suunnittelee pitkän tähtäimen ja oikeasti säästää. Nyt heitä rangaistaan siitä, että ne on tehnyt ja ajatellut pitkällä tähtäimellä ja ne on pystynyt siihen. No, ei näytä kovin hyvältä. Ja onhan tässä nyt tällainen mielenkiintoinen niin oikeus valtiolla ottaa rahat, jotka sä oot säästänyt ja pistää ne pois. Että mä en kohta tiedä, että mihin sitä rahaa pitää pestä. Mutta älä voi, ihmiset kyllä keksi. Nythän on niitä kryptovaluuttoja ja muita. Mä viikkaan, että siinä vaiheessa valtio alkaa, kun niitä yritetään pistää kuri. Vaikka nythän ne kryptovaluutit niin heittelehtiin rajusti. Tosin Scott Adamshan sanoi, että siinä on se, että kun menee huonosti taloudessa, nyt kun alkanut, niin kryptovaluuttojen hinnat kasvoivat. Nythän ne on kasvanut. Tietenkin tämä ei aina pidä paikkansa, mutta mielenkiintoinen teoria. Ja niin kuin Bitcoin ja muita, siitä on vain tietty määrä, jota pystyy, se on joku laskennallinen juttu, siinä se järjestelmä, että niitä on vain tietty määrä, vähän niin kuin kultaa maassa, ja sitä hopeaa, sillä on sovittu arvo. Se ei pysty tulostamaan sitä lisää, niin kuin nykyiset keskuspankit, ne vaan painaa enteriä, ja ups, 2 miljardia on lisää taloudessa. Ne ei pysty tekemään tätä. Eli ihmiset kyllä alkaa tutkia, että olisikohan tämä sähköinen järjestelmä hyvä, tai sinne ottaa sen kultaa ja muuta vastaavaa. Eri juttu sitten, että valtio, että hei, mäpäs menen tuon ottamaan kanssa. Niin kuin sanoin, valtiolla on oikeus, koska sillä on väkivaltamonopoli ja se voi tehdä sen. Ja niin kuin sanoin, vero
oikeus on ollut vuosituhansia. Valtio, anna mulle rahat, tämä määrä, asut täällä, tai sut keihästetään tai pistetään veronkierrosteen linnaa tai ristille tai johonkin muuhun epämiellyttävään. Mm. Eli valtiolla on vuosituhansien kokemus siitä, miten verokiertäjiä kohdellaan. Että se koneisto on hyvin hioutunut. Ja se voi määritellä ne lait, jonka mukaan joltain kerätään veroa. No, siitä on hienoja särkevä strippejä ja esimerkiksi Harald Hirmuus, jos teistä pidän. Siis, julkinen eläke ei riitä. Valtio keksii, otetaan yksityiseltä eläke. Mm. Se on kyllä metkaa, miten saadaan. No, kun tarpeeksi ääniä tulee ja tarpeeksi häikäilemistä päättää, että otetaan niiltä ihmisiltä, jotka on pystynyt säästämään ja suunnitella pitkälle. Ja otetaan niiltä ne rahat ja annetaan niille, jotka ei ollut säästänyt tarpeeksi. En mä tiedä, onko se niiden omasta syystä vai syystä riippumatta, mutta onko tämä sitten oikein? Rangaistaan niitä, jotka on säästänyt ja ajatellut pitkällä tähtäimellä. Ja sitten annetaan niille, jotka ei välttämättä ole niin hyvin suunniteltu tai tehnyt asioita. No, tämä on poliittinen päätös. Tarpeeksi äänestäjiä, niin saat tuloksen aika. Kannatetaan, jos haluaa äärimmäisen esimerkin, kannatetaan Pakistanissa ja muissa sarjalakia ja muita, että kaikki uskonnon loukkaajat pitäisi kivittää ja tappaa. Enemmistö kannattaa. Tai ainakin sellainen hyvin äänekäs vähemmistö ja enemmistö pysyy hiljaa. Eikä tässä Suomessakin on se sama juttu, että ei halua loukata, koska silloin sä näytät, että sä oot huono-osaisia vastaan. Ja rikkaat vaan rikastuu ja muut. No, tämähän on tällainen mielenkiintoinen kysymys sitten. Jokainen voi pohtia. Haluatko sinne, että yksityisestä, jotka on säästänyt, niin kuin, oikeasti säästänyt, heidän rahansa otetaan sen takia, koska joku äänesti toista, että julkisella puolella, että hei, anna mulle lisää rahaa, mä äänestän sua, jos sä pystyt siihen. No, tämähän on tällainen mielenkiintoinen kysymys. Vesi käy vähän mutaseksi, kun yrittää sitten tässä päättää, kuka on oikeassa ja kuka väärässä. No, se on se, jolla on lopulta se väkivaltamonopoli takana. Tässä kaikki. Jatketaan.